Hei kaikille ja tervetuloa videon pariin. Mä ajattelin esitellä mun ostoksia tällä kertaa. Ei mitään sen ihmeellisempää, mutta voidaan aloittaa. Okei. Okay. Eli. Tämmöset housut. Nää oli Ginatrikoosta nämä housut. Tämmöset. Ihanat housut. Sitten mä löysin tämmösen tosi kivan näköisen paidan. Tämmösen paidan mä löysin. Tosi kiva. Tää on Zarasta tää paita. Tosiaan. Ihana. Sitten mulla on täällä vielä toinen kassillinen tänne tavaroita. Okei, okay. Eli. Tadaa. Mitä päin menee? Tadaa. Eli banaanisampoota ja mansikkahoitoainetta. Nää on kyllä varmaan tosi kivat. Nää on siis tosiaan normaalista. Normaalikaupasta. Sitten mä ostin uuden setting sprayn. Beauty Blenderin setting sprayn. Sitten mä ostin niin kuin kosteuspyyhkeitä. Meikkikosteuspyyhkeitä. Sitten mä ostin uuden puuterin. Tääkin on muuten normaalista tää puuteri. Tää meikkipuhdistusliina. No, tää oli tuolta Tigerista. Ja sitten tämä Beauty Blenderi. Tää oli semmosesta pop-up myymälästä, mikä on Ratinassa. Ja sitten mä ostin alushousut. Ja sitten mä ostin vielä yöpaidan. Eli niin kuin tämmösen paidan. Tää on kiva. Ja sit siihen ostin vielä housut. Tämmöset housut. Joo. Siinä olikin sitten kaikki, mitä ostin. Mitäs tykkäsitte? Mä tykkäsin kyllä. Ja joo, mun tää huone on ihan älyttömän sekainen, kun mulla on noita muuttolaatikoja aika pitkin puolella täällä. Ja tiedän, miten täällä mahtuu olemaan nyt tää, että sitten, mutta joo, ehkä tää muuttohässäkkä nyt on tässä päällä ja koulun kanssa vähän kiireitä ja sen sellaista, mutta joo, ei sen kummempaa, että toivottavasti tykkäsit videosta ja tykkäsit mun ostoksista, koska minä itse ainakin tykkään ostoksistani todella paljon. Jes, mutta kiitos sulle, kun katsoit videon, muista tilata mun kanava, seuraa mua Instagramissa, lue mun blogia ja niin edelleen, mutta ensi videoon, heippa!